Morjesta, morjesta ja tervetuloa seuraamaan tätäkin päivää. Tänään me lähdetään käymään Kuopiossa. Me ollaan tässä Korpilahdalta just tässä menossa sinne Kuopioon päin. Ja meillä on siellä vähän haettavia juttuja ja sitten käydään varmaan matkuksessa ja sen semmoista. Leila laitan tommosia storytime-jutun tuohon joulukalenteriin. Ja mä toivon, että kukaan ei ottanut sitä mitenkään sille hirveän pahalla. Se on kuitenkin semmoinen vähän outo aihe, outo asia. Niin. Toivon, että kukaan ei nyt vie mua hulluna tämän takia, että ei niinku mitään semmoista. Käykää kurkkaamassa se, jos ette tiedä, mistä puhutte, niin ymmärrätte sitten paremmin. Sinne voi jättää sinne storytimein kommentteihin kysymyksiä, jos siihen asiaan liittyy jotain. Niin. Näin. Mut joo, ei kai siinä. Otin tosiaan ton Phantomin mukaan. Phantom 3:n mukaan. Nyt mä kuvaan Hero 3:lla. Oli 5:sta akku loppu. Täällä on ihan makee kelli. Lunta oli tullut yöaikana joku tyyliin 7 senttiä. Ihan joku 6 senttiä. 5-6 senttiä ainakin oli auton päällä lunta, kun aamulla lähdin liikenteeseen. Rupasin putsaamaan autoa. Aika mukavasti oli lunta tullut ainakin. Suomen talvi, Suomen kesä. En oikein tiedä kumpi tää on. Suomen kesä ja talve erottaa oikeesti vaan kalenterista. Molemmat on kylmiä ja kesällä on ehkä vähän vähemmän lunta. No niin, nyt on meidän paketti haettu. Siellä on harrikkaan pakoputket. Ja nyt tosiaan käydään katsoa, onko tuo Kuopion automuseo auki.
semmonen oli automuseo. Nyt voitais lähteä käymään sitten matkuksessa ja Ikeassa. Ja katsotaan löytyykö sieltä mitään jännää. Aika vähän oli autoja tuolla. Äsken tuossa automuseossa pyörähtämässä ja nyt me lähdetään ajeleen tonne Kuopion matkukselle. Katsotaan löytyisikö sieltä jotain kivaa. Jatka tiellä reitti 59 kilometriä. Kelihan meillä täällä on melko hyvää. Vähän on liukasta ja vähän sataa lunta, mutta hei, tämmönen pitää talve vähän ollakin, että ois sitä lunta. Käytän tuossa matkuksessakin joo, mutta ei oikein itsekseen jaksanut pyöriä siellä hirveästi. Eikä, kun ei ollut varsinaisesti mitään, mitä tarvitsisi välttämättä, niin eipä nyt sitten tullut ostettua. Täällä elee Jyväskylään päin. Suhteellisen huikeet kelit kyllä ollut täällä. Siinä on Vähälällä käynyt vissiin pikku kämmi. Ei oo ihan mennyt enää nousta siitä. Ja varmaan kans käydä tää Mersu viemässä takaisin kaverille ja vien nuo putket silleen. Ja ruvetaan herättelemään dotkeja lumihangesta. Saas nähdä, että päästäänkö pois, kun täällä ei ole taas lumitöitä tehty minkään näköisiä. Se on aika paljon tätä lunta. Tokke on ihan viimeisen päälle lumen peitossa.